eilisestä alkaen Neuvostoliiton sotavoimat, sopimuksista mitään välittämättä ja ilman meidän antamamme aiheesta, ovat hallituksensa määräyksessä suorittaneet säännöllisiä laajoja sotatoimia maamme kaikissa osissa ja tapojensa mukaisesti pääasiallisesti kohdistaneet ne täysin avoimia paikkakuntia ja rauhallista siviiliväestöä vastaan. Näin alkanut toinen puolustustaistelumme. Vain vajat 19 kuukautta edellisen hyökkäyksen tapahtumisesta. Neuvostoliiton uusi hyökkäys Suomeen on ikään kuin päätepiste sille politiikalle, jota Neuvostoliitto on Moskovan rauhanteosta lähtien Suomen suhteen harjoittanut, ja jonka tarkoituksena on ollut maamme itsenäisyyden tuhoaminen ja kansan. Jatkosodan alussa osa enolaisista reserviläisistä kutsuttiin Kaltimon asemalle kevytosasto 15 joukkoihin. Joukko-osasto perustettiin 22. kesäkuuta ja siihen tuli 2 kiväärikomppaniaa, 1 esikuntakomppania, konekiväärikomppania ja kolonna. Kevytosasto 15 kuului 7. divisioonan yhdessä IR-9, IR-30 ja JR-51 kanssa. Lisäksi divisioonaan kuuluvat kenttätykistörykmentti 2, raskaspatteristo 28, pienoripataljona 35, viestipataljona 26 sekä 261. ilmatorjuntakonekiväärikomppania. Kevyen osaston komentajana toimi ratsumestari Lauri Molander. Ja sen tehtävänä oli tiedustella, suojata jalkaväkirykmenttiä sekä siirtyä nopeasti polkupyörillä uusiin taistelutehtäviin. Kevytosasto 15 lähti Kaltimosta 27. kesäkuuta ja se eteni päivän aikana Sarvingin ja Koveron kautta Huhtilammelle, jossa osasto oli levossa 3. päivään heinäkuuta saakka. Heinäkuun 4. päivä osasto siirtyi polkupyörillä Wärtsilän Nenosenlammen alueelle, jossa se teki partiomatkoja rajalle. 7. divisioona hyökkäsi 10.7.1941 lähtien Tohmijärveltä Välkijärven alueelle, eteni sieltä seuraavien päivien aikana Ruskealaan ja heinäkuun lopussa Kontavalla maalaiskuntaan. Kevytosasto 15 määrättiin 13. heinäkuuta etenemään polkupyörillä Yrjö Keinosen polkupyöräkomppanian kanssa Kirkkolahden kylään. Seuraavana päivänä osasto teki väkivaltaisen tiedustelun Pirttipohjan kakkospuolelle ja heinäkuun 15. päivänä osasto hyökkäsi Vahvajärven ja Jänisjärven väliselle alueelle. Heinäkuun 17. päivänä Sissipataljona eteen. Sissipataljona 2 ja Kevytosasto ja sieltä edelleen Lahteenselän kylä. Yöllä kevytosasto 15 valtasi Hämekosken ja seuraavina päivinä osasto valtasi vielä Harlun taajaman. Harlusta kevytosasto siirrettiin pieneen ryttyyn Ristijärvelle ja Saarajärven alueelle 22. heinäkuuta. Sieltä hyökkäys jatkui seuraavina viikkona Helylään, jossa osasto taisteli elokuun puoliväliin saakka. Helylässä neuvostojoukot olivat kaivautuneet Tohmajoen taakse asemiin ja suomalaisten eteneminen pysähtyi. Tässä vaiheessa alkoi reilun 2 viikon mittainen asemasota, joka päättyi elokuun 2. viikolla. Sortavalan ympäristöön keskitettiin lisää suomalaisosastoja ja osa suomalaisjoukosta sai sillanpää aseman Tohmajoen taakse. Sortavalassa olleet neuvostojoukot aloittivat 12. elokuuta poistua kaupungista ja 14. päivä elokuuta suomalaisjoukot aloittivat Sortavalan valtaamisen. Kaupunki saatiin puhdistettua vihollisjoukosta 16. elokuuta mennessä ja sen jälkeen armeijakunnassa päätettiin antaa 7. divisioonan miehille huoltotauko.
Kevyen osaston komentaja määräsi enolaiset miehet lepoon Suoltavalan Syvälahden alueelle 18. elokuuta. Lepotauon aikana miehet saavat levätä Suoltavalassa 23. elokuuta saakka. Syvälahdessa joukot huolettiin ja rikkoutuneiden aseiden ja varusteiden tilalle vaihdettiin uutta. Kevyt osasto lähti 23. elokuuta etenemään polkupyörillä Impilahden Kerisyrjän kylään. Osasto majoittui Kerisyrjän taakse maantien varteen. Seuraavana päivänä kevytosaston miehet osallistuvat sotilas Jumalan palvelukseen. Elokuun 25. päivänä polkupyörän marssi jatkui Suojärven tienvarressa sijaitsevaan Mitron kylään, jossa kevytosasto lepäsi aina 29. elokuuta saakka. Mitrosta kevytosasto marssi 29. elokuuta Kolatselän kylään, jossa pidettiin tauko. Illalla osasto jatkoi pyörämarssia Vieljärvelle ja majoittui Vieljärven kirkon läheisyyteen. Osasto lepäsi Vieljärvelle 2 päivää ja jatkoi syyskuun 1. päivänä pyörillä etelän suuntaan. Osasto eteni Kinnermäen ja Pannilan kylien kautta Varloin kylään, jossa se majoittui kylän taloihin. Varloissa enolaiset tekivät partiomatkoja läheisiin kylien etsien painata vihellysjoukkoja aina 6. syyskuuta saakka. Elokuun 6. päivänä kello 23 kevytosasto 15 lähti Varloista etelään. Eteneminen oli hidasta kuraisten teiden vuoksi. Osasto saapui Saarimäen kylään seuraavana iltana ja yöpyi Saarimäessä. Kevytosasto jatkoi etenemistä 8. syyskuuta Aunuksen kautta Mäkrijärvelle, jossa osasto yöpyi. Syyskuun 9. päivänä matka jatkuu Syvärin rantatietä Vaaseniin, jossa miehet majoittuvat Vaasenijoen sillan varten. Ennen Vaasenia kevytosaston ensimmäinen komppania ylitti Syvärin ensimmäisenä suomalaisosastona Uslangan kohdalla ja yksi sen joukkueesta Vaasenissa samana päivänä. Komppania perusti Syvärin itäpuolelle sillanpääasema. Syyskuun 10.–12. päivänä hyökkäsi Vaasenin itäpuolelle Murmanin rautaralle ja sai sen hallintaan. Syyskuun 17. päivä kevytosasto alistettiin Lakuksen panssariprikaatin alaisuuteen ja seuraavana päivänä osasto lähti etenemään Vaasenista Latvan suuntaan. Syyskuun 19. päivänä Lakuksen jääkärit ja kevytosasto 15 hyökkäsivät Tokarin asemalle ja saivat sen haltuun iltapäivän aikana. Osasto määrätti etenemään Tokarista Remonselän suuntaan. Eteneminen oli hidasta, vihollisen painostaessa kevyttä osastoa. Matkalla kaatui 7 miestä ja 15 miestä haavoittui. Kevyt osasto alistettiin 21. syyskuuta kapteeni Vilho Julkusen JR-51 toisen pataljonan osastolle ja osaston määrättiin valtaamaan yhdessä Remonselän kylän. Puna-armeijan pataljona hyökkäsi Remonselän selästä Tokkarin pohjoispuolella osastoa vastaan ja hyökkäyksessä kaatui ensimmäisestä komppanista useita enolaisia. Remonselkä saatiin kuitenkin vallattua samana iltana. 22. syyskuuta kevytosasto siirtyi Iivinän ja Ahnuksen kylien alueelle sekä Brokinan kylän varmistustehtäviin. Samalla osaston joukkueet hoitivat Syvärin rantojen partiointia. Lokakuun 15. päivänä osasto lähti Remonselästä Latvan kylän suuntaan ja saapui yöllä Äänisen rannalla olevaan Petäjäselän kylään. Seuraavana päivänä matkaa jatkettiin polkupyörillä Kaskesojalle, jossa jäätiin levoksi lepoon, koska tiet olivat räntäsateen ja jäätymisen takia vaarallisia pyöräilyä. Seuraavana päivänä kevytosasto pyöräili Vosnesenjaan ja illalla ensimmäiset miehet saapuivat Paranin kylään. Lokakuun 19. päivänä osasto siirrettiin Karkan kylään, jossa se otti vastaan eturinnan varmistustehtävät. Yksi komppania teki Karkasta partiomatkoja lähialueiden kyliin. Lokakuun 26. päivä osasto siirtyi Juksovaan ja sen tilalle Karkan alueelle tuli Yrjö Keinosen IR-9 osasto. Lokakuun 29. päivänä kevytosasto siirtyi Ostan kylään länsipuolelle Nikititskenen ja Levinnän kylien alueelle.
Osasto hyökkäsi Vuorosodan pataljonien kanssa Simanovaan ja Kopovaan 30. ja 31.10. Taistelujen päätettyä kevyt osasto jäi IR-9 ensimmäisen pataljonan alueelle partiointitehtäviin. Tammikuusta 1942 lähtien kevyt osasto oli eturinjassa Levinnän alueella. Kevyt osasto lakkautettiin heinäkuussa 1942 ja sen sotilaat liitettiin IR-9 ja IR-30 joukkoihin. IR-51 joukkoon liitettiin 1909-1911 syntyneet miehet. Kevyt osasto menetti sodan aikana 6 upseeria, 20 aliupseeria ja 36 miestä. Tällä kertaa vallan toisella kiinni, jolloin yksin ei ole mikään suuren jälkeen. Kuusakin valtakunnan sotakunnan. Nero.